in Christ is not right. Elikkä hän sanoi, että jos sinun elämäsi on kiehuvaa ja hellittämätöntä ja jos se on tätä energistä, niin silloin, ja sinun elämäsi on Kristusta, silloin se on tehokasta, mutta jos et ole Kristuksessa, niin sitä tehoa ei tule. So it is the prayer of the righteous that has powerful effect. Joten se on vanhurskaan rukous, joka saa paljon aikaa. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. So as you pray, you should check, are you right? Are you with right standing with God? Joten kun sinä rukoilet, niin sinun tulisi kysyä itsellesi, oletko sinä oikeassa asemassa Jumalaan nähden? Now let's come to who is the righteous man. Kysytään sen, kuka on vanhurskas mies tai A righteous person vanhurskas henkilö is the person on henkilö, whose sin jonka synnit is forgiven. on anteeksi annettu. Hallelujah. Halleluja. Is the person who has been washed by the blood of Jesus Christ. Joka on pesty Jeesuksen Kristuksen verellä. He's the person who has right standing with God. Tällainen henkilö on henkilö, jolla on oikea asema Jumalan nähden. When he comes to God, he has no guilty conscience in approaching God. Kun hän tulee Jumalan luokse, niin hänellä ei ole mitään syyllistä omaa tuntoa lähestyessään The Jumalaa. Bible says in the book of Hebrews, if we approach the throne of grace with confidence, with boldness, we shall obtain mercy. Ja Raamattu sanoo Hebrealaiskirjassa, jos me astumme arvon istuimen eteen luottavaisesti ja uskalluksella, niin me saamme ottaa vastaan. So the righteous person is the one who sins is forgiven. Elikkä vanhurskas henkilö on anteeksi antava henkilö. Who has confessed his sins to God Joka on tunnustanut syntinsä Jumalalle. and has accepted the forgiving grace of Christ. Ja joka on hyväksynyt Kristuksen anteeksi antavan armon. And has determined not to go the old way again. Ja joka on päättänyt tiukasti olla menemättä takaisin vanhaan tietä. He is the righteous person. Tällainen on vanhurskas henkilö. So the righteous person is the one who goes to God, Ja vanhurskas henkilö on siis ihminen, joka menee Jumalan luokse. having right relationship with God. Jolla on oikea suhde Jumalaan nähden. You go to God with joy in your heart, Menet Jumalan luokse ilo sydämessäsi. with boldness, Rohkeus with courage ja uskallus. to express yourself before your Father. Ilmaista itseäsi Isän edessä. And James said, this person's prayer is powerful and effective. Ja nyt Jaakob sanoi, että tällaisen henkilön rukous on voimallinen ja tehokas. It has power to bring effect. Sillä on voima saada aikaan tulosen vaikutus. It has power to produce results. Sillä on voima tuottaa tuloksia. Hallelujah. Hallelujah. So from today, our prayer should be boiling. Joten tästä päivästä alkaa meidän rukoustemme tulisi kiehua. It should be hot. Niiden tulisi olla kuumia, It should be energetic. energisiä. There should be life in it. Niissä tulisi olla elämää. It shouldn't be a lazy prayer. Sometimes you pray and you are yawning at the same time. Joskus kun rukoilet, niin sinä valittelet sitä samalla. Sometimes you pray and you forgot what you are even saying. Ja joskus kun rukoilet, niin unohdat jopa mitä olit sanomassa. Sometimes you can understand that you are praying, but you don't even mean the words you are speaking. Joskus sinä ymmärrät, että olet rukoilemassa, mutta et todella tarkoita niitä sanoja, joita puhut ulos. You are praying and you don't know what to say. Olet rukoilemassa, mutta et tiedä mitä sanoa. But there is one thing, the Bible says that we don't know how to pray, but the Holy Spirit intercedes for us. Hallelujah. Se on yksi jae, joka sanoo, että kun me emme tiedä, mitä meidän tulisi rukoilla, niin Pyhä Henki rukoilee meidän So puolesta. as you approach the throne of grace, Joten kun sinä lähestyt armon the valtaisuutta, Holy Spirit will give you the utterance. niin Pyhä Henki antaa sinulle kehotuksen. Will bring to your mind the things you should pray about. Niitä ajatuksia, mitä sinun tulisi rukoilla. Amen. Amen. So we have seen who is the righteous man. Joten me olemme nähneet nyt, kuka on siis vanhurskas We mies. have understood what is fervent and effective prayer. Olemme ymmärtäneet, mikä tarkoittaa pitkäkestoinen ja tehokas rukous aikaansaava rukous. And when he went on to encourage the believers, Ja kun me menemme rohkaisemaan uskovia, he understands that sometimes we are weak. niin hän ymmärtää, siis viimeisesti Jaakob ymmärtää, että me olemme myös heikkoja. Sometimes when you have troubles, when you have problems, you don't even know how to open your mouth to pray. Joskus kun sinulla on ongelmia, niin et edes tiedä, miten sinun tulisi avata suusi rukoukseen. And sometimes you can be so sad that you cannot even open your mouth to Ja pray. joskus saatat olla niin surullinen, että et edes avaa
life, Ja hän rohkaisi, että kun tulee tälle pisteelle elämässäsi, we should not give up. niin ei tule antaa periksi. The effectual fervent prayer of the righteous avails much, has power. Tehokas, hellittämätön rukous on voimallista ja se saa aikaan paljon. Then he said, let me tell you something, people. Sitten hän sanoi, että anna kun kerron jotakin. Elijah, who prayed Elia, joka rukoili, to close the heavens että taivas sulkeutui and put the keys in his pocket ja laittoi avaimet and taskuun ran away. ja juoksi pakoon. And he prayed again. Ja rukoili uudelleen. And the skies gave rain. Ja taivas antoi sateen. And food came Ja ruoka tuli to the land of Israel. Israelin He maahan. was a man like you. Hän oli aivan samanlainen He ihminen was kuin minä. a man like me. Hän on samanlainen ihminen kuin minä. He was a man like us. Hän on samanlainen ihminen kuin me kaikki. He was a great man. Hän oli suuri mies, He was a mighty man. väkevä mies, But he had infirmities. mutta hänellä oli heikkouksia He had weaknesses. ja vajavaisuuksia. Even one day, Jopa eräänä päivänä. Madame Jezebel Äiti Isabel sent him an SMS. lähetti hänelle tekstarin. When he read the SMS, Kun hän luki sen tekstarin, he ran away. oi hän juoksi karkuun. But in the same person, Mutta samaa he henkilöä, prayed niin hän rukoili, and said, no, be no rain. ettei tule sadetta taivaasta. And the heavens closed the rain. Ja taivas sulkee sateen. He prayed again, Ja hän rukoili uudelleen. and the heavens brought the rain. Ja sade tuli taivaasta. Hallelujah. Halleluja. He said he was a man like us. Elia oli ihan samanlainen There ihminen. was a time in his life. Oli eräs aika hänen elämässään. Elijah was crying. Mutta Elia itki. Some time ago he prayed, fire came down Ja on vähän Mount aikaa Carmel. hän rukoili ja tuli taivaasta vaan Karmelin He vuoresta. commanded that arrest the prophets of Baal. Ja hän käski pidättää ne profeetat sieltä. Of Baal. Baalin profeetat. And he commanded that execute them. Ja hän käski heidät teloittaa. And they killed all the prophets of Baal. Ja niinpä he tapettiin But when Jezebel sent him a message, Jezebel did not go to Ahab and did not go to Elijah himself. Mutta Isabel itse ei mennyt Elian luokse, vaan lähetti viestin hänelle. He just sent one of the servants Hän lähetti vain yhden palvelijoistansa. and said, go and tell Elijah Ja sanoi, mene ja kerro what he Elialle. has done to the prophets of Baal. Mitä hän on tehnyt Baalin profeetalle? Tomorrow I will make sure that he will be in the same position. Niin huomenna varmistaa, että hän itse on And the samassa first asemassa. man who prayed and fire came down from heaven. Ja suuri mies, joka rukoili, että Ran away into the tuli bush. niin pakeni puskiin. Just imagine. Voitko Was kuvitella? a man, Hän oli mies. a mere man, Pelkkä ordinary man, tavanomainen ihminen. like you and me. Niin kuin sinä ja minä. But what stopped the rain Mutta mikä pysäytti sateen? was a prayer he prayed Oliko se rukous, joka hän rukoili? that was effectual, Joka oli tehokas. with energy, Täynnä energiaa. which was hot, Joka oli kuuma. which was boiling. Ja suorastaan kiehuva. He was standing in. He was standing in. He was standing for God. Hän oli unohtanut sen. Amen. What happened? You know, James did not tell us how Elijah prayed. Jakob ei kertonut millä tavalla Elia rukoili. But when you go to the book of Kings, let's go quickly and read that one. Kun The mennään book of kuningasten Kings, First kirjaan, Kings, niin mennään chapter nopeasti. 17. Ensimmäinen kuningasten kirja 17 luku. First Kings, chapter 17. Ensimmäinen kuningasten kirja 17. First Kings, chapter 17, verse 1. Ensimmäinen kuningasten kirja 17 ja 1. And Elijah the Tishbite Tispeläinen Elia, of the inhabitants of the land of Gilead eräs Gileadiin asettuneita siirtolaisia, said to Ahab, sanoi Ahabille, as the Lord God of Israel lives, niin totta kuin Herra Israelin Jumala elää, before whom I stand, jonka edessä minä seison. there shall not be dew, Näinä vuosina nor rain, ei tule kastetta, these years, eikä sadetta, except by my word. muutoin kuin minun sanani kautta. Hallelujah. Halleluja. Let me tell you what happened. Anna kun kerron, mitä tapahtui. The king Ahab Kuningas Ahab and his wife Jezebel ja hänen vaimonsa Isabel were turning the people of Israel, their mind and their heart, away from the God of heaven. siirsivät Israelin kansan mielen ja sydämen pois Jumalasta. They influenced the people to worship Baal He vaikuttivat ihmisiä palvelemaan Baalia and Asherah. ja aseroita.
And Elijah stood one day. Ja Elia seisoi eräänä päivänä. He preached to them they should repent and come back to God. Hän julisti heille, että heidän tulisi tehdä parannus ja palata takaisin Jumalan luo. But the people were not responding to his message. Mutta ihmiset eivät vastanneet hänen viestiinsä. So one day, Joten eräänä päivänä he got angry. hän hihastui. You know, it is nice that sometimes believers will be angry. On ihan kiva, että uskovatkin You joskus know, hihastuvat. we have holy anger. Tiedätte, että meillä on Hallelujah. Where your eyes cannot look to nonsense any longer. niin, ettei sen silmän enää voi katsella hölynpölyä. He went to the king Hän meni kuninkaalle. and said, King Ahab, Hän sanoi kuningas Ahab. I want to tell you one thing. Haluan kertoa sinulle yhden asian. From today, if you and the people of Israel will not worship God, Jehovah, Jos Israel ja te ette tästä päivästä alkaen palvele Jumalaa, this Israelin God before whom I stand, niin tämä Jumala, joka edessä minä seison, I declare to you, niin minä julistan teille, there is not going to be rain, neither rain nor dew niin ei tule sadetta eikä edes kastetta on this land. tämän maan, tähän maahan. Because you people are claiming it is bad that bring rain for us to get more food. Koska te väitätte, että se on maali, joka antaa kosteutta ja sitten saa aikaan So I am going to prove to you. Joten minä julistan teille, I am going to close the heavens. että minä nyt suljen taivaan. If it is bad, who brings the rain? Let God bring rain. Jos Baal on se, joka aikaan saa sateen, niin But before God, whom I stand, there shall be no rain, except by my word. niin, mutta se Jumala, joka edessä minä seison, ei anna sadetta muutoin kuin minun sanani kautta. Except by my word. Minun sanani kautta. Period. Ja piste. Hallelujah. Amen. Yeah, piste. He has closed it. He closed the case and left. Hän sulki tapauksen. And this is the declaration that Elijah made, that I tell you, I declare into the realms of the spirit, there shall be neither dew nor rain, except by my word. Ja tällaisen julistuksen Elia sanoi, ettei tule sadetta eikä edes kastetta muutoin kuin minun sanani kautta. And there was no rain. Eikä tullut. For 3 years on the land. 3 vuoteen. Now they call Elijah troublemaker. Ja nyt hän alkoi kutsua Eliaa ongelmia. They were looking for him. Etsivät häntä. Elijah, God sent him somewhere and said, go and stay in the bush. I will feed you there. Jumala lähetti hänet jonnekin puskiin ja sanoi, että minä ruokin sinua I will siellä. send the ravens, the bird, to bring you food. Minä lähetän kaarneet sinne ruokkimaan sinua. And you get water to drink from the brook. Ja saat sieltä purosta vettä juodaksesi. But at a point in time, Mutta asetuksen aikana, when the people saw that Baal cannot bring rain, kun ihmiset näkivät, että ei Baal voi aikaan saada sadetta, now their heart is changing small. niin hänen sydämensä muuttuu pieneksi. Because they were looking for Elijah, Ahab was looking for Koska nyt Elijah. Ahab oli etsimässä. Hey, troublemaker, come and let the rain come now. Ongelmia aiheuttaa, hei tule tänne nyt. And God said to Elijah, go and present yourself to Ahab. Ja Jumala sanoi Elialle, mene ja ilmaise itsesi For Ahabille, I am going to bring rain. koska minä olen tuomassa sateen. And if you read the same First Kings, Jos luetaan ensimmäinen kuningasten kirja chapter 18, ja luku 18 verse 41. ja 41. Then Elijah said to Ahab, Ja Elia sanoi Ahabille, go up, nouse ylös, eat syö and drink, ja juo, for there is the sound sillä sateen of abundance of rain. kohina kuuluu. So Ahab Niin Ahab went to eat and drink. nousi syömään ja And juomaan. Elijah went to the top of Carmel. Mutta Elia nousi Karmelin. Then he bowed down on the ground Humantui maahan and put his face ja painoi kasvonsa between his knees polviensa and väliin. said to his servants, Ja hän sanoi go palvelijoille, up, nouse now look towards the sea. ja katso merelle päin. So he went up and looked Tämä nousi ja katsoi, and said, there is nothing. mutta sanoi, ei näy mitään. And 7 times he said, Hän sanoi, mene takaisin. go again. Mene takaisin. And he said, Ja näin there 7 is a cloud as small as a man's hand rising out of the sea. 7. kerralla palvelija sanoi, katso pieni pilvi, miehen kämmenen kokoinen. So he said, No, go se up, veresta. say to Ahab, Niin Elia prepare sanoi, your chariots nouse ja and sanoi, go down valjasta ja lähde before alas, the rain stops you. ettei sade. Now it happened
that in the meantime it happened. Ja tuossa tuokiossa tapahtui. In the meantime, that the sky became black Taivas kävi mustaksi. with clouds Pilvistä and wind, ja myrskytuulista. and there was a heavy Ja rain. tuli ankara sade. Hallelujah. Amen. You know what happened? Tiedätte mitä tapahtui?